Leo-Pekka Tähti on ratakelauksen viisinkertainen paraolympialaisvoittaja, kolminkertainen maailmanmestari ja viisinkertainen Euroopan mestari. Hänellä on hallussaan yksi maailmanennätys ja vuonna 2016 hänet valittiin Suomen vuoden urheilijaksi. Mutta mitkä asiat ovat Leo-Pekalle itselleen tärkeitä? Mitkä asiat pääsevät hänen top 3 listalleen? Mun kolmanneksi tärkein asia on yyteri, koska mä tykkään ottaa tosi paljon aurinkoa ja Porissa on ehkä Suomen parhaat hiekkarannat. Että kyllä sieltä niin kuin lapsuudesta asti on tämmöisiä hyviä muistoja. Yyteri on mulle aika tärkeä paikka, koska mä tykkään siitä maisemasta, mikä siellä on niin kuin luonnon keskuudessa. Että periaatteessa sinne voi mennä vaikka syksyllä katsomaan, kun meri vaahtoaa ja jos vaan aurinko paistaa, niin kesällähän se tietysti on aina parhaimmillaan. Kyllä aina kun kisareissulta niin vaan ehdin ja satun olemaan kotona Porissa, niin kyllä sinne Yyteriin tulee mentyä. Ja tietysti aina parempi, jos voi ottaa muutaman kaverin mukaan sinne, niin se on aika kesän must-juttu ainakin jossain vaiheessa kesä aina. Vaikka mä matkustan paljon ympäri vuoden ja olen nähnyt paljon muitakin hiekkarantoja kuin Yyteriin, niin ehkä Yyteristä tekee just siinä spesiaalin, koska se on Suomessa ja tuollaisia vastaavia rantoja ei ole niin kuin meillä täällä kotimaassa ja korostuu tavallaan niin kuin nämä juuret, kun on porilainen, niin sitten sattunut omaan kotikaupunkiin, siunaantunut tällainen hieno mesta, niin kyllä sitä osaa sitten oikein arvostaa. Mun toiseksi tärkein asia on oma kotiterassi ja grilli. Sen takia, että koti on aina semmoinen hiljentymisen paikka mulle ja mulla on aika iso viihtysä piha. Siihen liittyy aika paljon muutakin kuin se pelkkä terassi ja grilli. Siellä on jonkin verran kukkia. Kukillakin on kiva puhella välillä ja kastella niitä siinä omassa pikku puutarhassa. Ja grillaaminen on aina mukavaa. Että urheilijallakin maistuu joskus grilliruoka. No kyllä mä tykkään niin kuin viettää aikaa omalla terassilla tietysti oon puolison kanssa, kavereiden kanssa ja myöskin yksin. Mä oon vähän semmoinen kaikkiruokainen tämän seuran suhteen. Paras muisto terassilla varmaan siinä vaiheessa, kun se grillikatos, mikä valmistui siihen pihaan, korkattiin sen eka kerran. Siinä vaiheessa oli vielä vähän peukalla keskellä käymätä näissä grillihommissa, niin vanhemmat oli siinä sitten grillaamassa, tekivät hyvää ruokaa, niin siitä on jäänyt semmoinen hyvä muisto. Mun oma terassi on vaikuttanut menestykseen ehkä siinä mielessä, että se on sitä laatu vapaa-aikaa kotona. Siinäkin voi heittää ajatukset aivan muualle kuin siihen päivittäiseen rutiiniin. Ne kerrat on kuitenkin aika harvinaisia, kun sinne omalle terassille pääsee. Se on ehkä semmoista omanlaista terapiaa sitten, kun siihen pääsee. Mun tärkein asia, eli numero 1 tällä listalla on oma rakas urheiluväline, kelaustuoli. Se liittyy vahvasti mun ammattiin, mitä mä rakastan. Vähän sama kuin Usain Bolt käyttää lenkkareita mennessään pikajuoksu radalle, niin mä käytän kelaustuoli. No mun ensimmäinen kelaustuoli taisi olla 15-vuotiaana. Toki olin aikaisemmin jo 8-vuotiaana istunut kelaustuolin kyydissä, mutta silloin olin niin pikkunen siinä kelaustuolissa, että olin aika syvällä korviani myöden siellä istuimessa kiinni. Että nykyään se on sitten jo mennyt niin pitkälle tämä kelaustuoli, että oma isä on muun muassa tehnyt mulle muutaman kelaustuolin. Että siinä vaiheessa, kun mä istahdan siihen tuoliin, on ehkä sellainen fiilis, että nyt alkaa mun oma työpäivä. Että sehän taas tietää niin kuin yleensä suurta nautintoa, että on kuitenkin etuoikeutettu tehdä sitä joka päivä ja saa tehdä sitä ammatikseen, niin se on mulle tosi tärkeä asia. Kelaaminen antaa mulle ehkä ne kiksit, mitä mä saan niin kuin huippu-urheilusta. Se on kuitenkin etuoikeutettu tehdä sellaista työtä, mistä on niin kuin pikkupojasta asti tavallaan haaveillut. Et toki nuorempana ei oikein niin kuin tiennyt, että voiko paraurheilija tehdä niin kuin ylipäätänsä koskaan ammatikseen esimerkiksi pyörätuolikelausta, mutta
tarkoitus olisi nauttia ja tehdä suurella intohimolla tätä samaa duunia uran loppuun asti. Mun top kolmonen on Yyteri, kakkonen kotiterassi ja grilli ja ykkönen kelaustuoli.